No niin, morjesta kaikki vapun viettäjät. Meikäläinen on Juho ja me tästä Ilpon kanssa jatketaan seuraavat 2 tuntia. Mitäs meillä on aiheena? Meillä on täällä Vapinan nyysit ja sen lisäksi puhutaan villeimmistä vappuhuhuista. Eli te voitte kuuntelijat laittaa tonne Shoutboxiin teidän villeimpiä vappuhuhuja. Niin katsellaan niitä sitten myöhemmin. Kyllä. Mä heitin aikaisemmin, että yksi vappuhuhu on tämmöinen, että ruppari olisi kantanut eukon kannoista eukon kotinsa asti Ahventiellä. Ja tää oli valitettavasti pelkkä huhu. All right. Mä kuulin myös sellaisen huhun tässä, että yksi ruppari olisi vapun aikana saanut ja villeimpien huhujen mukaan jopa 2 rupparia olisi saanut vapun aikana. Mitäs siihen sanot? Huhu, toi on aika villi huhu. Toi on kyllä niin villi, että... Lukitestien voittaja, Vappulehti Vapina. Osta. Tässä Vapina nyysit. Lööpeissämme tänään. Tauski Peltosen jäätävä keikkasotku paisuu. Taustatanssijat ruppareita. No huhu. Fani otti tatuoinnin rupparin perseestä. Ei kerro mihin paikkaan. Ylteripoju pääsi hunksin syliin. Katso kuvat. Turisti antoi kodittomalle puljukulle pizzan jämät. Mies olikin teekkari. Tällaisia Vapinan nyyssejä tänään. Jos teille tulee jotain mieleen, teillä on jotain hyviä uutisia, mitä olette kuullut, niin tonne Shoutboxiinhan saa laittaa sitten kyllä meille tulemaan niitä. Saa tietenkin soittaakin meidän studioon. Vastataan, jos osataan. Todennäköisesti me ei kyllä osata vastata mihinkään. Ja postikortteja saa lähettää myös tänne studioon. Joo. Osoitteesta ei ole kyllä mitään hajua. Ei ole hajua. Oliko meidän Shoutboxiin tullut mitään? Joo, mitäs sinne olikaan tullut? Enäs nyt hetki, kun mä katon. Täällä viimeksi puhuttiin, että teekkari saa aina. No, jumaleisson, kun mä en saa tätä näkyviin. No niin. Mutta nämä vapinanyysit, mitä me kerrottiin äsken, niin noita taisi kaikki olla ihan totta. Mä veikkaisin. Joo, saattaa olla, että pikkusen lainattiin jotakin lööppejä jostakin tunnetuista lehdistä, mutta... Mutta tämä fani, joka otti rupparin perseestä tatuoinnin, niin voisi kyllä tulla käymään studiossa. Joo, se olisi kyllä aivan helvetin hienoa, jos saataisiin tällainen. Ja niin, ja kyllä me sitä kylteripojustakin... Ei helvetti, sitä me ei kyllä haluta. Ei haluta. Tuolle fanille voisi melkein ilmaisen vapina antaa, jos on tatuoinnin. Se olisi kyllä aika helvetin kova. On ansainnut. Niin, täällä oli, Shoutboxi oli tullut, että pitääkö kutinsa, että siellä oli yksi koko yön kestänyt show-lähetys. Ja kyllähän tämä pitää ihan täysin paikkaansa. Kyllä pitää, se pitää. Täällähän oli, mikä yö se nyt oli? Sunnuntai maanantai välisenä yönä. Joo. Tässä on vähän nämä päivät sekoittuu toisensa, mutta vähän menee kyllä päivät on ollut 24/7 lähetys. Kyllä. Taas tuli yksi huhu tänne studioon, että Ex-Miss Suomi olisi nähty ruskeahaalarisen seurassa. Kyllä mä voin hyvin kuvitella, että tämä pitää paikkaansa. Niin minäkin. Noihan on noin ruskeahaalariset aika kovia kavereita. Ja naisten miehiä. Miehiä isolla ämmällä. Kyllä. Uskaltaisikohan me luvata semmoista Seiskan-omaista vihjepalkkiota kuvasta? Joo, se voisi olla kyllä aika kova. Jos saatte otettua kuvia Miss Suomesta ruskeahaalarisen kanssa, niin laittakaa tulemaan tänne studioon. Kyllä. Niitä otetaan vastaan. Joo, siitä ihan maksettaisikin. Seuraavaksi musiikki. Vappulehti Vapina. Patentoitua paskaa. No joo, tässä Vapinan nyysit ja studiossa Juho ja Ilpo. Mitäs sä Ilpo sanot tosta? Meillä oli tällainen lööppi täällä, että Tauski Peltosen jäätävä keikkasotku paisuu. Taustatanssijat ruppareita. Mites Ilpo kommentoisit tätä? Tää on kyllä aika jäätävä huhu, mutta uskon. Kyllä siinä on aikamoinen keikkasotku siinä vaiheessa, kun on kyllä. Tauski odottaa niitä nättejä tyttöjä, niin sieltä tuleekin ruskeita haalareita. Joo, eikä varmaan selvinpäin. Ei varmaan ihan selvinpäin. Joo. Tähän pitäisi saada, että missähän tämä keikka oli, että onko ollut Vaasassa ihan... Mä kyllä veikkaan tästä Tauskista, niin eikö se ole tuota Turkkusesta kotosi? Joo. Turun maalta. Niin. Mä luulen, että ne on jossain siellä päin ollut sekoilemassa. Joo.
Mutta lisätietoja tarvitaan, että jos jollakin on, niin ottakaa yhteyttä meihin. Kuvamateriaalikin on aina Joo, ihan jees. ehdottomasti. Kivakokki tässä terve. Minäkin kuuntelen Radio Vapinaa. Toivottavasti tämä biisi pisti vähän sitä pilemieltä sinnekin Tanssi alkaa päähän. vipattaa. Tanssi alkaa vipattaa studiossa. Seuraavaksi me koitetaan ottaa yhteyttä meidän kirjeenvaihtaja Lauriin maailman toiselle puolelle Etelä-Koreaan. Maailman ääriin. Koitetaan. Tämä seuraavan biisin jälkeen toivottavasti saadaan yhteys Lauriin. Ja biisin nimi on mulle ja Laurille erittäin tuttu Dave Lindholmin Annan kitaran laulaa. Ai. No niin, ja nyt meillä on meidän kirjeenvaihtaja maailman toiselta laidalta linjoilla. Morjesta täältä Etelä-Koreasta. Morjesta Lauri, mitäs Etelä-Koreaan kuuluu? Mitä täällä? Nyt paistaa aurinko ja 2 edellistä päivää tuli vettä, että nyt vähän kirkastuu vappua kohden. Hyvä. Mitäs tuolla, mitäs kello on siellä päin maailma tällä hetkellä? Se on 6 tuntia edellä Suomea, eli semmoinen 6:30 on täällä kello. Siellä alkaa olla ilta siellä vähitellen. Mitä me Pikkuhiljaa. Joo. Lauri, äsken tuossa pari sanaa sun kanssa puhuttiin, niin mitä teillä on joku suomalaiset vaput siellä? Pitääkö paikkaansa? Kyllä, meillä on niinku tommonen Sopung järjestää, mikä on suomalaisten opiskelijoiden ja eteläkorealaisten, ketä täällä Suomessa on, ei kun eteläkorealaisia suomalaisia on, niin järjestää lauantaina semmoiset vappupippalot, mutta ne on vähän myöhässä, kun ne 3. päivä on jo, mutta... Okei. Eli siellä on aika hyvät meiningit sitten. Tiedät. Kyllä, varmaan on jotain. En yhtään ohjelmasta tiedä, mutta sinne ollaan menossa ainakin. Että. Onkohan siellä jallusimaa tarjolla? Jallusimaa. Niin, sehän kuuluu vappuun. Mm. Voi olla kyllä, mutta en osaa sanoa. Itsellä ei jallua kyllä ole yhtään mukana. Että. Ai. Toi on aika kova. Pitäisiköhän meidän lähettää sulle sinne yksi jallupullo? Joo, 3. päivään mennessä. Joo. Pikapostilla. Voisi tulemaan. Mitähän maksaisi? Mitä, onko sä Lauri ehtinyt käydä yhtään siellä pohjoisen puolella? No itse asiassa viime lauantaina tuli käytyä tuolla DMZ-talla, eli sillä rajavyöhykkeellä, ja Pohjois-Korean puolellakin itse olen käynyt nyt, että valokuva-aineistoa löytyy. Kävikö kättelemässä Jumalaa? Ei, niin lähelle ei päästy. Niin että lähelle ei vaan päästy, ihan... Okei. Olisi kutsun tarvinnut varmaan siihen hommaan, että Kimi olisi päässyt kätelen, tai Ungia, mikä siellä nyt hallitsee. Joo, mutta et joutunut kuitenkaan minnekään leirille tai kiven sisään. Ei, päästi ihan turvallisesti takaisin tänne. No niin, hieno homma. Onko sä, Lauri, kuullut tämmöisen kesähitin täällä Vaasassa, kun rupparit on ikuisia? En ole kyllä kuullut, mutta... kuullut vielä. En ole. Onko se vuoden kesähitti? Joo, se pitäisi jotenkin välittää sulle. Pitäisikö meidän lähettää kasetti siitä sulle? Niin, se ei kasetilla tule. Se ei kasetilla. Jallupulloon kanssa. Laittakaa jallupullo, vapina ja C-kasetti. Vapinakin, joo. Aivan. Se on aika täydellinen paketti kyllä. Kyllä. Mites muuten vaan... Joo, sano vaan. Että osoitteen voi lähettää, niin tänne kyllä otetaan vastaan ilomieli. Joo. Mites muuten tämmönen juomakulttuuri siellä päin? Kyllähän täältä löytyy, että kyllä eteläkorealaiset on ihan hyviä juomaan, mutta ei ne kyllä suomalaisille vielä pärjää. Että. Ja edullistahan täällä niin kuin on verrattuna Suomen hintoihin. Mutta... Joo, no se ei yllätä yhtä. Ei ole, mutta täällä on semmoista paikallista shotshua, mikä on niin kuin 20, puolet niin kuin vodkasta, mutta maksaa sen 3000 wonia, eli 1,5 euroa, 2 euroa. Onko se niin kuin jotain lantrattua jallua vai mitä se on? Ei, se on niin kuin kirkasta 20%, se on vähän niin aika vähän niin kuin mietoa vodkaa, mutta en tiedä oikein. Okay. Hyvän makusta se on. Vapinassa oli tämmöinen vitsi, että miedon alkoholin nauttiminen pitäisi kieltää. Mitä mieltä sä oot tästä? Juha, kyllä, mikä on miedon raja? Mä en ainakaan oikein innostunut tosta. Joo. Miedosta alkoholista siis. Joo, siitäkään. Sitten tämmöisen voisi heittää sinne vielä, että myydäänkö siellä tätä viskiä, johon valmiiksi lisätty kokista? En ole kyllä huomannut, että olisi semmoista tuotetta näkynyt. Okei. Ei ole viski tullut juotua, että se on mennyt vähän näillä paikallisilla juomilla. Joo. Halusitko sä laittaa jotain terveisiä menemään? Tai haluat varmasti, mutta kenelle? No laitetaan niille
radion ruskeille miehille sinne, ja varmaan tällä hetkellä on epäerottinen brunssi menossa siellä. Ainakin mitä kalenteria on katsonut näin, niin pitäisi olla, että Joo. sinne vaan pojille terveisiä, ja Nyt hieno on- homma, että tämmöinen radiokin on saatu pystyyn. Tää on ihan mahtava tää radio. Varmaan ensi vuonnakin jatkuu, vai onko minkälaista tietoa, Kyllä että pääsee jatkuu. itsekin nauttimaan sitten Kyllä siellä jatkuu. paikan päällä. Kyllä jatkuu. Ja tervetuloa studioon ainakin silloin ihan livenäkin. No, täytyy pyrkiä olemaan paikalla silloin, että Joo. Hei, täällä on itse asiassa tullut ilmeisesti Laurille kysymys, että mitä sä oot opiskellut siellä? no, täällä mä oon opiskellut niin kuin pääasiassa, en ole tekniikka opiskellut ollenkaan, että keskittynyt tuohon niin kuin Aasiaan, että Aasian kulttuuria ja Korean historiaa ja politiikkaa ja tämmöistä, että ei ole yhtään teknillistä puolta tullut opiskeltua. Mutta Vähän niin kuin sehän on helvetin hienoa. kulttuuriin tutustunut. Joo. Alright. Joo. Yes. Kiitoksia tästä. Tää oli ehkä päivän tämmönen... Tää oli helvetin hienoa. Miksi tätä nyt kuvailis? Tämmönen helvetin hyödyllinen puhelu. Infopaketti. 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 Oot muuten ensimmäinen soittaja, joka on selvinpäin. No varmaan tällä hetkellä näin voi olla. Joo. Niin joo, ja pitää vielä kysyä viimeinen kysymys, että voitko suositella sinne Etelä-Koreaan lähtemistä, siis ihan näin vaihtomielessä? Kyllä, kannattaa, että ei täällä, mä en ole vielä niin kohdannut mitään huonoa tästä kohteesta, että tänne vaan, että vaikka ei kieltä osaakaan, niin hyvin kyllä pärjää. Että jos ei englantia osata, niin käsi ja verbaalinen kommunikointi, niin kaikki sujuu Joo. hyvin. Kehon kielillä. Kehon kielellä. Vielä tulee viimeinen kysymys. Tuli kysymys Southboxista, että entä naiset? Aika hyvä kysymys. Millaisia ne on siellä? Kyllä ne on kivan näköisiä ja löytyy monenlaista valintaa, että täältä kyllä. Onko ne niinku Thaimaassa naiset? Ladyboyta onko näkynyt? Ei ole kyllä ainakaan vastaan tullut, mutta en usko, että Okei. tämmöistä on, mutta se voi olla jonkun muun henkilön selvitettävissä sitten, jos tänne joku muu eksyy. Alright. No mut hei, kiitos sulle Lauri. Palataan asiaan. Joo, kiitos tosi paljon. Kiitos ja hyvää vapun jatkoa sinne. Ja Kiitos samoin. Jees, moikka. morjes. Siinä oli Lauri suoraan Etelä-Koreasta livenä. Oli ihan mukava keskustelu kyllä. Joo, Lauri oli käynyt Pohjois-Koreassa, mutta ei ollut päässyt kättelemään tätä isoherraa siellä. Vielä ainakaan. Vielä ainakaan. Jos me palataan sitten näihin vappuhuhuihin. Meillä oli aiemmin tämä, että turisti antoi kodittomalle puljukolle pizzan jämät. Ja tämä mies olikin sitten teekkari. Niin tämä puliukko. Puljukko nimenomaan. Tosta uutisesta tuli kyllä aika vahvasti mieleen joskus, muistan nähneeni, olisiko ollut Tekniikka ja taloudessa tällainen kuva, missä teekkari oli silleen 3 promilleen selvinpäin, makasi jossakin ojan pohjalla ja siinä luki yläpuolella, että älä lyö teekkaria, hän saattaa jonain päivänä olla pomosi. Aika hyvä. Mitä Silpo kommentoi? Joo, aika hyvä. Vois mennä kyllä ihan niinku... Joo. Toi ei ole huhu ainakaan. Ei mennyt vissiin huhuihin. Joo. No joo. No joo. Jäitä hattuun, Ilpo. Kyllä. Jäitä siihen kaljuun nyt. Joo. Pakko pitää pipoa kesälläkin, kun on niin kylmä muuten. Tänä iltapäivänä kello 17-20 Vapun musiikkimakutesti. Älä kuuntele. Approved by rupparit. No niin, morjesta vaan kaikki Radio Vapinan kuuntelijat, studiossa Juho ja Ilpo. Seuraavaksi voitaisiin sanoa pari sanaa noista tämän päivän tapahtumista. Eli meillähän on tosiaan tuossa yliopiston rannassa ruppareiden epäerottinen aamubrunssi. Terkkuja vaan sinne kaikille rannassa oleville. Kävin tuossa taas pikkulenkillä ja katoin tonne rantaan päin, niin siellä oli aika hyvin jo ihmisiä viettämässä tätä brunssia. Okei, eli siellä on vissiin meiningit kohillaan jo. Ja sauna on ilmeisesti lämmin. Siitä en vielä tiedä, mutta kuulemma tänään on ainut päivä Vaasassa, kun tuulee. Onko näin? Joo, Okei. että tänään tuulee. Tossa aamulla kun polin tänne studiolle päin, niin ei kyllä tullut mun mielestä hirveästi. Okei. Mutta... Joo, mutta nyt kuulemma tuulee, niin vähän voi enemmän vaatetta laittaa päälle. Illalla sitten on vähissä vaatteissa. Kun Joo, on... eli illalla ollaan ilmeisesti vähän vähemmissä vaatteissa. Meillähän olisi ohjelmassa Fetissi-sitsit ja sen jälkeen tietenkin erottiset iltamat 20V.
Meillähän on siellä esiintymässä Scandinavian Hunks ja Babes ja livebändi sekä DJ ja karaoke. Ja liput maksaa ovelta 12 €. Tervetuloa kaikki, Joo, tervetuloa. ehdottomasti. Niin ja paikkanahan on siis Amarillo ja Lobby Bar. Mites tää bändi, joka siellä soittaa, niin muistatko nimeä? Onko vaasalainen ihan vai? Bändi. En itse asiassa muista kyllä nyt livebändin nimeä. Okei. DJ taisi olla DJ on ainakin luonnollisesti paikalla. paikalla on, mutta Oliko muistatko DJ Keissi? Oliko Keissi? Keissi? On se vissiin. Keissille terkkuja, jos kuuntelet. Joo. Illalla nähdään. Joo, nähdään. Hyvissä, vähissä vaatteissa. Joo. Hyvät kuulijat, meillä on studioon saapunut vieras, joka toi lahjuksia mukanaan. Ole hyvä ja esittele itsesi. Kiitoksia Ilpo. Siis mä oon Asko tuosta Vapiselta ja teekkari myös itsekin ja toin tämmöiset lahjukset kuin kahvia ja hylämaitoa. Ja tässä nyt onkin sitten eilen soineeseen Vapisen mainokseen tämmönen pieni aasinsilta. Mehän voitaisiin saada tosta ihan hyvää jallukahvia. Kyllä. Hylämaidon kera. No siis käyttötapa on ihan teidän määriteltävissä, mutta musta tuntuu, että niin kuin parin päivän päästä niin tällä voi olla niin kuin hyvin huutava tarve näillä tuotteilla. Varmasti. Sitten kun vappu alkaa olla niin kuin hiljalleen lopuillaan. Joo. Pelataanko Juho vähän omaa pussiin tässä, että lahjuksia saa tuoda? Joo, se oli muuten ihan hyvä veto, että tännehän Joo. saa tosiaan tuoda ihan mitä vaan lahjuksia. Joo. Annetaan tämmönen porkkana, että saa esittää biisitoiveen, kun tuo lahjuksia. Totta. Joo. Lahjukset saa liittyä vaikka päivän teemaan, epäerotiikkaan tai erotiikkaan. No, musta tuntuu, että tämä kyllä sopii tähän teemaan erittäin hyvin, tämmönen niin kuin kahvi ja hylämaito. Että no joo, musta tuntuu, että se on niin kuin ihan menee siihen kategoriaan. Joo. Hei, kiitos näistä. Ja Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Sulla Niin on ja biisitoiveen. biisitoive. Aivan. Joo. Pistää nyt ATPtä. Mitä teiltä nyt löytyykään? Meiltä löytyy se yksi ainut kappale. Till I come. Till I come. Yes. Ja Tuli. siinähän viitataan kello 9 aikaan, niin silloin varmaan on menot aika kovillaan tänään. Että ei muuta kuin jaksamista sinne ja kahvia ja hylämaitoa. Till I come, tulemisvitsi. Tomi Vaappa tässä terve. Minäkin kuuntelen Radio Vapinaa. No niin, hyvät ihmiset. Me tässä vähän Ilpon kanssa katseltiin, että meidän shoutboxi on aika hiljaa tällä hetkellä, että tehän tosiaan voitte laittaa meidän teeman mukaisia viestejä tai ihan mitä tahansa viestejä. Voi laittaa esimerkiksi villeimpiä vappuhuhuja. Muutama huhu sinne oli jo tullut. Ja lisäksi tietenkin näitä biisitoiveita. Ja nyt kun sinne oli tämmöinen biisitoive tullut, toivottiin David Bowieta, niin pitäisikö meidän laittaa ihan nyt suoraan Ilpo soimaan David Bowie? Kyllä laitetaan ja mä voin yhden huhu heittää, että miksi se shoutboxi on vähän hiljentynyt. Laita vaan. Siis semmonen, että kaikilla kuuntelijoilla on nyt 2 alkoholijuomaa kädessä. Että ei voi vaan kirjoittaa. Ei voi vaan kirjoittaa. Joo. Mä ajattelin, että sä sanoit, että 2 promillea. Ei voi vaan kirjoittaa. Joo. Ei ehkä vielä, mutta illalla sitten. Ei voi vaan Laitetaan soimaan.